koira ei yhdellä. Ei. Ainakin näkee, että koira on aika suorassa. Rauhallisesti. Hyvä ja sanot istu. Hyvä. Sanot uudestaan, kun tästä sanoo. Hyvä. Yes. Hyvä. Raittavaa. Nyt otat vaan saman tien irti siitä. Sä voit vaikka, otat vaan siitä irti. Ja pikkasen saalista. Siitä istu. Hyvä. Seuraa. Oikein taitava. Hienosti. Vautsi. Ja uudestaan vaan irti. Irti. Noniin. Sitten sanot sille vaan istu. Irti. Hyvä. Voiko sitä aion ottaa itsekin tuon mukaan, kun mulla oli oma videokamera täynnä, mutta se on ottaa tuon tabletin. Hyvä. Sitten käännyt pikkasen vähän vasemmalle. Hyvä. Okei, ota yksi askel eteenpäin. Hyvä. Ei. Ihan nätiksi sanot sille vaan. Ota pitää yhden askeleen. Ja yksi askel. Hyvä. Voittaa tehdä hyvä. Nyt seuraavan kerran, kun katsoo suoripallo. Yes! Hyvä. Se, mitä mä lähtisin opettamaan niin olisi se perseen käyttö. Se on miksi tuosta on luovuttu tuosta koirasta? 1 vuotta ja 3 koulutusta. Okei. Ei aikaa. No täytyy sanoa niin, että hyvä. Niin mun Todella mielestä. hyvä. Mulla on tää sisko. Mulla on tää isosisko ja se on niin hyvä ja päivä. Okei, joo. Ei ole mitään tehdä. Ota vaan irti. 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 Hyvä. Mikä se hallinta on? Joo. Ei. Sä voit joku kerran, niin jos se yrittää ottaa sitä, niin ihan otat vähän tosta kiinni. Oot sä ikinä opettanut koiralle sitä peräkäyttöä? No siis joo, mä sitä opettanut. Mikä lailla sitä No, silloin kun on pentuja ollut, niin mä oon pentuna koittanut niitä vähän pyörittää. Hei! Täällä! Täällä! Niin se oli se hallinta ja auktoriteetti on ihan yliarvostettua. Siellä mä katselin. Niin, ehkä ne yleensä kuuntelee. Niin. Täällä! Täällä! Nyt katso sitä perseet. Menet vaan nippaset ihan tuonne. Siis joo, ja sitten niinku siinä... Ei. Onko se viittaa? Anna se viittaa. Koska mä luulen niin, että... Siinä on se perusasennossa. Satuta. Mä oon niinku käännyt ja väännellyt. Joo. Mä oon yrittänyt, mutta mä oon koskaan ketään... Se koiralle opetetaan, kun se on itse käännyt. Martta, miten hyvä nimi sulla on. Martta on just tämmösiä Marttoja. Just tämmösiä. Sä voit kokeilla sitä sillä lailla, niin kuin näin nätisti. Muistu. Sivu. Jos tää. Hei, jos on. Söikö se? Se
Virta. Se katselee suoraan viivaan. Kokeilepa sinä. Kokeillaan. Täällä on sitten kahviakin. Eli autat sitä niin, että se lähtee käyttämään vähän. Sä voit tehdä pienen vedon tähän. Tänne päin pienen vastavedon. Ja sillä ohjata sen pitkin. Ohjata sitä, että vähän käy, kun se pikkasen käyttää persettä, niin paljon. Nyt se liikuttaa laipalaukoja. Oletas, kun mä saan tän laakkukin ostin. Niin. Hyvä. Vähän työnnä sitä taaksepäin. Heti kun se vähän käy käytännön. Käytetään sitten. Hyvä, hyvä. Hyvä! Tosi hyvä! Aktiivisesti käyttäisi sitä, niin hyvä. Hyvä! Vedäpä sitä nakkia vähän tänne taakse. Ja lähdet siitä kääntää sitä yläkroppaas. Onko sä liikaa tossa? Hyvä! Hyvä! Hienosti! Todella hyvä! Ihan pieni vastaveto vaan. Ei. Kokeillaan sit sillä lailla, niin että annat sen linnan mulle. Mennäänkö vähän kauas näin? Joo. Hienosti! Sun kannattaa tehdä ruokakupin kanssa. Siis pointtina se, toi on oikeastaan se väistättäminen on sellainen, mitä Ihan sun poikki. täytyy itse Oo, miettiä. siis ton takia. No jäävät on. Kädet väsyy, kun kannattelet. Tehnyt sitä noutua. Niin. Eikö se olekaan noutuvilla kunnossa? Vai onko sun tässä sitä noutopapua mukana? Ei